Terve taas. Ollaan taas täällä Pyhäjärvellä. Tällä mun vanhalla puuveneellä. Nyt on ollut semmonen kova hellejakso. Täällä on ollut yli 30 ja nyt on ensimmäinen päivä, kun on vähän säätyyppi muuttumassa. Se on kerännyt hauskoja pilviä tonne taivaalle. Ja mä ajattelinkin, että pystyisiköhän niitä nyt tässä kuvaa. Tämmönen hellejakso on ollut vähän huono kuvattava, mutta josko nyt sais jotain aikaiseksi, katsotaas. Mä oon tässä Viikinsaaren kupeessa ja kun tonne kattoo järvelle päin, niin tonne syntyy hauskaa pilvikerrostumaa. Ja mä otin mukaan tän vanhan luottopakin, eli tän Hasselbladin. Ja pannaan tähän tää 50 Distacon, tehdään sillä pääasiahommia. Ja sitten tietysti Ilfordin 50 on varmaan ihan komea juttu tässä. Ja toinen on mitä mulla onkin tuolla, niin on tää HP5. Eli näillä kahdella luottopakilla mennään ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Tänne on tosiaan tullut tommoista pilveä. Ne uhkas vähän, että voisi olla ukkostakin tänään. Katsotaan nyt kuinka mun käy. Mähän on tämmönen vähän vanhan koulukunnan mies, että mä tykkään pitää näitä asioita yksinkertaisena. Että mulla on, taitaa olla kaikki kamerat sähköttömiä, eli näissä ei ole patteria, nämä on täysin mekaanisia. Sitten mä ostin Kameratorilta viime viikolla tämmösen Seconic Autolumi valotusmittari. Tässäkään ei ole mitään pattereita ja mitä mä nyt oon kokeillut, niin kyllä tää nyt sinne päin antaa, että tällä mennään eteenpäin. Sitten mulla on tää puuvene, tää on 60-luvulla tehty tämmönen mahonkivirveli. Mä oon tätäkin pitänyt niin yksinkertaisena kuin voi. Tässä on tommonen vanhanaikainen vaijeriohjaus, nyt tulee vaijerit tänne taakse. On tommonen vanha Merkuri. Ja siinäkään ei oo sähköjä. Se on 35-heppanen ja lienee suurin tämmönen kone, minkä meikäläisenkin voimilla saa vetämällä käyntiin.
Eli tässäkään ei ole sähköjä eikä akkuja. Se on tämmöisenä nykyaikana, kun kaikki toimii datalla ja sähköllä ja millä tahansa vipstaakilla, niin rauhoittavaa ja hienoa, kun nämä vehkeet toimii mekaanisesti. Näissä ei ole sitä sähköhommaa, ei ainakaan digitaalista juttua. Ja sitten nämä on niin yksinkertaisia, että nämä pystyy itse pitämään kunnossa. Mä oon jopa sitä mieltä, että puuveneen pitäminen kunnossa on helpompaa kuin lasikuituveneen. Tätä voi korjata, tähän voi vaihtaa kaaren, tätä voi lakata. Se on semmonen niinku hieno piirre, niin kuin vanhoissa kameroissakin, että niitä ei ole tehty 1 sekunnin käyttöä varten tai niin kuin kännykät vaihdetaan joka vuosi, vaan tällä veneellä on vedetty 60-luvun alusta saakka. Tää kamera on sarjanumeron perusteella tehty vuonna 70. Meikäläinenhän on siitä välistä. Mutta tosiaan narulla mennään. Nyt ollaan tämmösen Saunasaaren takana. Täällä vähän tuulee, tuolla näkyy Pispalaa. Se on täältä suunnasta hauskan näköinen. Näkyy noin rakennukset komeesti ja kokeillaan, saataisiko me siitä joku kuva otettua. Tää vesi on vähän tämmönen epätasainen nyt, niin täällä tärähtää helposti, mutta eiköhän tosta nyt yksi saada. Mä tykkään tästä Hasselbladista kovasti tämmöisessä tilanteessa, kun jotain luontoa tai maisemaa pitää ottaa. Ja varsinkin kun on veneellä eikä sitä tarvitse raahata selkärepussa. Mulla on tässä tää Distagonin 50, jolla mä otan tosi paljon. Sitten tosiaan mulla on tää 100 planari ja sitten mulla on tää Sonarin 150. No niin, ja sitten mulla on 2 eri perää tähän. Tämmönen vanhanaikainen ja sitten toi uudempi. Ja jotenkin musta tässä on nyt vähän liikaa tätä kamaa. Mä oon yhä vahvemmin sitä mieltä, että kun lähtee tämmöiselle kuvausreissulle, niin kannattaisi etukäteen vähän miettiä, että mitä ottaa mukaansa, eikä jätä sitä mietintää tänne reissulle. Täällä jäi nytkin monta hyvää tilannetta ottamatta, kun miettii, että millä linssillä ja kummalla filmillä. Jos sitä laittaisi tonne yhden filmin ja ottaisi yhden lasin mukaan, niin sitä koko ajan kattelisi tätä ympäristöä vähän niin kuin sillä silmällä, että jaahas, että mitäs se tällä filmillä toimisi ja tällä nimenomaisella lasilla, eikä jatkuvasti olisi vaihtamassa näitä vermeitä.
Mutta taas toisaalta onhan nämä tietysti tämän Hasselbladin idea on tää, että näitä on näitä vaihtoehtoja, mutta kyllä simppelinä asioita kannattaisi yrittää pitää. Se yleensä parantaa ainakin mulla sitä lopputulosta. Noniin. Nyt on taas sitten kuvailtu. 1,5, melkein 2 rullaa otettu. En tiedä tuliko mitään. Tää on aina tässä hienoa tässä valokuvauksessa näillä analogivehkeillä, että koskaan ei tiedä, että mitä sieltä lopulta tulee. Kyllä sieltä jotain yleensä tulee ja joka tapauksessa tässä hommassa tää prosessi on tärkeämpi kuin se lopputulos ainakin mulle. Se on vähän niinku tää veneily, että sitä kun on täällä, niin sitä on jo perillä. Ja tässä kuvauksessa, että kun sitä ottaa sitä kuvaa, niin sen saa jo siitä sen nautinnon. Ja ne kuvat on aika usein vähän toisarvoisia. No ei nyt ihan, mutta melkein. Pari vesipussia tuossa pyöri. Niistä saatiin vähän kuvaa ja muista veneistä. Tossa oli hieno puuvene yksi, en tiedä sainko mä siitä mitään kuvaa, ehkä en. Se oli vähän nopea tilanne. Ja siinä just rupesin tän kanssa sählään tän vekottimen kanssa. Eli vaihtaa linssiä ja muuta. Mutta ei mitään. Hieno päivä taas. Täytyy näitä kesäpäiviä käyttää kun näitä tässä on. Ja lähden tästä kotiin päin kattoo mitä kotiväki sanoo. Ne aina ihmettelee kun mä tänne karkaan tällä. Mutta onhan tää hienoa puuhaa. Niin lähdetään kehittelemään filmejä tässä.